enemy remaining. Yksi pässi. Ylös. Ai tuo. Oi. En mä huomannu. Kaks näkyy tulla. Vielä. Kaks tippunut tän. Ei oo todellista. Yksi on siinä ylhäällä veli. Heikko. 120. Our spikes down. Yksi on vielä täällä. Spike down mid. Sen ylhäällä on. One enemy remaining. Oi vittu, se on tuolla se viimeinen. Juu, vika B. I have the spike. No tota mä en tiedä, tosta saa pidemmänkin. You will not kill my allies. Oi vittu. Kenet se oikein herätti ja missä? 30 seconds left. Vielä. Red planet. Ace, oi oi oi. Tuli jo. Revu kooda. Täällä on jossa. Niillä on kiikarit takana. Ai vittu, se oli noin lähellä kans yks. Nois. Hyvä. Revu on vähän liikaa tällä. Mitä? Enkä oo. Ai mä oon tottunut ampumaan. Niin sä voit tähätä oikealle. Spike planted. Nyt taas yksi tulee kurkka. No eikö se usko? Noni, siellä meni. Sinne taakse se meni. Joo, ei se tule. Ah, se herättää. Tapaa se. Ai jee, joo. One enemy remaining. Joku tuo ad. Ui. Nelosta purkaa. Nelonen. Eteenpäin ja nelon. Ei! Mitä vittua nyt oikeesti? Ai sai. Hyvä yri. Kerkeekö? Kerkee. Kerkee. Selkä tulee. Selkä. Selkä, selkä. No vittu. Lopommi. Mennään sinne. Tämä vittu. Joo. Jep. Tää on vittu. Ei yka. Spike down mid. Se oli niin ylhää kattoon fossi. Puolet saman tien. Ja sit se nosti yhden. Nosti takaa yhden. Mistä mä enää mitään? Se tappoko se sen selästä? Ei. Kaks selässä. Siis toi on niin jää. Palaa tohon pitkin. Oho. Vikakin selässä. Lata. Mikään vituuliin. Sieltä. Eissi. Sieltä lähti. Vikalla rundille eissi. Kyllä. Mois. Ei vittu. Mä saan jotenkin käyttää tuota utilityä. Mä oon siellä alhaa. Nice. Vitsi! Loppu kudit. Ammukset. Lähellä, mutta hyvin. Aale. Vittu, uskaltaaks tähän mennä? Mä kerran. Ei vittu.
Ei tosta enää kerkeä kierrä. Ei ku vittu, olihan tää meidän base, vittu. Mitä vittu pommi oli täällä? Spike planted. Eikö mikään, ei tullu pommi, kun tuli... Mä en tiedä, menikö se tänne Evenin alle. Juu, sieltä lähti. Mä voin purkaa.